Tervetuloa Lab Talk-podcastin pariin. Tiesitkö, että Lab oli vuonna 2024 Suomen ammattikorkeakouluista eniten julkaissut organisaatio? Tuotimme yhteensä 1757 julkaisua. Se kertoo valtavasta tekemisen kulttuurista ja siitä, että osaamistamme halutaan jakaa myös työelämän hyödyksi. Tänään meillä on studiossa Lab-ammattikorkeakoulun liiketoimintayksiköstä Taina Salakka-Kontunen. Tervetuloa. Kiva saada sut mukaan tänne tänään juttelemaan kanssani. Kiitos Jani ja ihanaa päästä puhumaan julkaisuista. No Taina, tänään me keskustellaan siitä, miksi julkaiseminen kannattaa, miten polku blogista tieteellisiin artikkeleihin kulkee ja miksi yhdessä kirjoittaminen myös opiskelijoiden kanssa voi olla yllättävänkin voimakas oppimisen paikka. Mutta tätä ennen aloitetaan pienellä esittäytymiskierroksella. Kuka sä Taina oot ja mistä julkaisuissa on oikeastaan kyse? Joo, olen Taina Salakka-Kontunen, tosiaan liiketoimintayksikössä työskentelen ja LabFocus-blogin toimitussihteerinä, missä mun vastuualueena on liiketoimintayksikön ja myös kielikeskuksen artikkelit. Eli otan vastaan artikkelitarjontaa ja editoin artikkeleita yhteistyössä kirjoittajien kanssa, ehdotan jotain muutoksia, etsin kuvituksia, muokkailen otsikoita ja niin edelleen. Sitten kun molemmat on tyytyväisiä lopputulokseen, niin sitten viedään artikkeli julkaisuun. Mutta tosiaan Labissähän on paljon muutakin kuin LabFocus-blogi, on Lab Pro-artikkelit, jotka on vähän pitempiä, ja Lab RDI Journal, jossa on sitten vielä pitempiä artikkeleita. Ja tavallaan se tieteellinen vaativuusaste siinä koko ajan kasvaa niin, että näiden steppien kautta voi sitten lähteä harjoittelemaan niitä vertaisarvioitujen A-julkaisujen tekemistä. Läbissä tehtäviä julkaisuja on ammattiyhteisöille suunnatut artikkelit ja sitten tieteellisemmät tutkimukselliset artikkelit. Ja lisäksi on paljon muutakin julkaisua TKI-toimintaan liittyvää hankeviestintää ja niin edelleen. Et itse mä LabFocuksen toimitussihteerinä mä työskentelen näiden niin sanottujen Danielien eli D1-artikkelien parissa ja siinä menee pääosa mun työajastani. Mielenkiintoista. Itsehän en tiedä julkaisusta juurikaan mitään. Mutta mites Taina, miten sun työhistoria, mikä sun historia on? Miten sä oot päätynyt tämmöisten blogien ja kirjoittamisen pariin? No mun historiahan on sanomalehden toimittaja. Mä oon alun perin ollut sanomalehdessä tosi pitkään töissä. Olin siellä eri osastoilla kulttuuritoimittajana, uutistoimittajana, ajankohtaisosastolla. Tein myöskin vähän radio- ja nettihommia silloin vuonna kirves ja kivi. Ja sen jälkeen mä olen työskennellyt Espanjassa myöskin toimittajana Fuenherola-lehdessä. Siellä vierähti muutama vuosi ja sitten kun palattiin takaisin Suomeen, niin vähän niin kuin etsin paikkaani täällä uudestaan, että mitä rupean tekemään. Ja vähän tuntuu, että mediakenttäkin on sillä lailla muuttunut, että enää se vanha työ ei ihan sillä lailla natsannut. Ja sitä vanhaa työtä ei taida ehkä enää olla olemassakaan. Tai se on muuttunut niin voimakkaasti, että voi sanoa, että se on osittain olemassa, mutta ei kyllä sellaisena, niin kuin, missä muodossa se mulle oli rakkainta. Sitten mä lisäpätevöidyin, hankin tieto- ja kirjastopalvelujen ammattitutkinnon, mutta en sitten onnistunut työllistymään kirjastoihin ja ehkä se oli ihan onnellista, koska sitten mä sain paljon paremman työn täältä Labista. Eli pääsin tänne toimitussihteeriksi ja TKI-asiantuntijaksi ja olen tässä työssä nyt ollut reilut 5 vuotta. Ei voi muuta kuin sanoa, että Tuo on semmoinen ammattikunta, että mielenkiintoinen, sanotaanko näin. Ja varmaan vielä mielenkiintoisempi ollut silloin vuonna nakkia muussa, kun sanoit, kun tämä on ollut niin erilaista silloin. Mutta hei, jos nyt siirryttäisiin julkaisutoiminnan ytimeen, niin miksi asiantuntijan ylipäätään kannattaa julkaista? Mitä hyötyä siitä on itselle, työyhteisölle ja onko tässä niin kuin koko alalle jopa hyötyä? Voi, siinä on niin paljon hyötyä, että mistä hän lähtisi liikkeelle. No ensinnäkin asiantuntijahan siis profiloituu siinä kirjoittaessaan ja julkaistessaan.
Että hän voi siis profiloitua asiantuntijana ja välittää sitä osaamistaan tämmöisessä helposti välittyvässä muodossa, niin välittää sitä asiaa muillekin. Ja mitä se niin kuin ammattikorkeakoulun kannalta merkitsee, niin kaiken kaikkiaan julkaiseminen on osa meidän vaikuttavuutta. Se on meidän viestintää niin kuin, ja vuorovaikutusta muuhun maailmaan ja ympäristöön, yhteisöön, alueeseen. Jos ajatellaan vaikka hankkeita, jotka toimii alueellisesti, niin on hyvin tärkeää viestiä, mitä siellä hankkeissa tapahtuu. Esimerkiksi blogiartikkeleissakin on hyvin paljon tällaista viestintää hanketoiminnasta, sen vaikuttavuudesta. Eli viestintä on hyvin tärkeä keino ammattikorkeakoulun vaikuttavuuden ja näkyvyyden kannalta. Myöskin ammattikorkeakoulut sitten profiloituu julkaisijoina eri tavoin. Et me ei esimerkiksi A-julkaisujen rankingissa olla vielä siellä kärjessä, mutta me ollaan hyvää vauhtia menossa sinne kohti kärkeä, koska A-julkaisujen, eli näiden vertaisarvioitujen tieteellisten artikkelien, niiden määrän lisääminen on osa meidän strategiaa. Mutta mä haluan aina näiden Danielien toimittajana muistuttaa, että D1 ja blogiartikkelit, ne on omalla tavallaan tosi tärkeitä. Ja ne voi tosiaan olla semmoinen niin kuin ensimmäinen kontakti siihen, että mitä julkaiseminen on. Kyllä, kun kuvittelen omaa urakehitystäni ja miettii tuonne ihan yläasteaikaa vai olisiko ollut ammattikouluaikaa, kun siellä oli pakko kuulua opetussuunnitelmaan blogikirjoituksen tekeminen. Niin olen mäkin joskus kirjoittanut jotain blogia, mutta ei kyllä enää mitään muistikuvaa, että se taisi olla semmoinen pakosta, etsi joku mielenkiintoinen juttu ja kirjoita siitä jotain sivun verran ja that's it. Mutta totta, ei ole tullut omassa elämässä ikinä ajateltua, että blogit, se on ehkä kun nykypäivänä ollaan menty niin tähän videomuotoon ja äänimuotoon, että tämmöinen niinku blogi kuulostaa niin vanhanaikaiselta jotenkin omaan päähän. Toki mä nyt en ole ihan välttämättä ehkä kohdeasiakasryhmää näille blogeille, tai ehkä mä oon, en mä tiedä. Ehkä se selviää kohta. Mutta mielenkiintoista. Eli näitäkin on siis monta eri tasoa. Monta eri tasoa näitä niinku julkaisuja nyt oli. Blogit, sä puhuin niistä D-julkaisuista, A-julkaisut, nyt siinä on jo 3, montas lisää? No niitä on sitten vielä B ja C ja oliko se nyt I:hin saakka mennään. Eli A:sta I:hin on julkaisuluokkia. niin. I1 on sitten näitä audiovisuaalisia julkaisuja. Okei. Tiedätkö niistä mitään? Siis kyllä on kokemusta videoista ja podcasteista, joita julkaistiin LabFocuksessa aikoinaan. Nykyään niitä julkaistaan vähemmän, koska meidän strateginen linjaus on sellainen, että suuntaudumme enemmän D1:iin. Eli strateginen suuntaus on se, että ei keskitytä nyt video- ja ääniblogeihin tai julkaisuihin. Juuri näin. Okei. Eli niitä nyt on sitten, sanoit, että A:sta I:hin. Siinä on aikamoinen määrä erilaista. Ja oliko se niin, että tämä video ja ääni oli niitä I? Kyllä. Noniin, yes. Ne on I-julkaisuja. No sitten tuossa tuli jo esille tuo asiantuntijan profiloituminen ja myöskin se, että semmoinen blogilinkki, niin se on kätevä lähettää sitten melkein mihin vaan. Mutta sitten on myös sellainen asia, joka musta kannattaa tuoda esille, että monelle asiantuntijalle se kirjoittaminen se on keino jäsentää omaa ajattelua. Että jos ajattelee, minkälaisessa kaosmaailmassa me eletään, niin sen kirjoittamisen kautta saattaa jotenkin saada hommaa haltuun. Ja sitä omaa ajattelua saada terävöitettyä ja kirkastettua, kun rupeaa vaan kirjoittamaan. Tuo ajattelun jäsentäminen resonoi varmasti monella. Kirjoittaminen pakottaa ikään kuin tarkentamaan omaa näkemystä ja tuottaa samalla sisältöä, josta muutkin voi hyötyä. Mutta jos me nyt mentäisiin seuraavaksi vaikka niin kuin organisaatiotasolle, niin miksi julkaisuilla on keskeinen rooli ammattikorkeakoulujen toiminnassa? No siinä on juurikin se, että kun ne viestittää meidän tekemisestä, kaikki se työ, mitä ammattikorkeakoulussa tehdään, niin siitä on hyvä kertoa niin suurelle yleisölle kuin ammattiyleisölle
kuin kelle vaan, että mitä me tehdään, keitä me ollaan, minkälaisia tuloksia me on saatu aikaan. Ja tosiaan, jos mä ajattelen nyt ihan viimeaikaisia, mitä blogissa on ollut aiheita, niin siellä on siis tällaisia hyvinkin tärkeitä aiheita, niin kuin vaikka ilmastostrategian merkitys organisaatioille. Eli organisaatiot joutuu miettimään tekemisiään nyt ilmastonkin kautta ja se täytyy näkyä strategiassa. Tai vaikka tekoälystrategia organisaatioissa. Taikka sitten ihan näitä viimeaikaisia aiheita, eteläkarjalaisten yritysten toimintahorisontin muutokset. Nehän on melkoiset, kun ajattelee nyt itärajan tilannetta ja missä maailma makaa tällä hetkellä. Tai sitten vaikka yhdessä hankkeessa tehtiin tämmöinen kysely nuorisolle ympäristötietoisuudesta ja omista ympäristöteoista. Eli ainakin itse olen sitä mieltä, kun näitä pyörittelen, että nämä on ihan hirveän kiinnostavia aiheita. Ja sieltä löytyy vaikka mitä, joka siis kaikki kertoo meidän lab-työstä. Kyllä. Muistan aikanaan, kun opiskelin läbissä ja puhuttiin näistä opinnäytetöistä, niin jos en nyt ihan väärin muista, niin olisiko ollut niin, että mun kurssikaverin opinnäytetyöstä kirjoitettiin artikkeli. Onko tämmöinen mahdollista? Muistatko mä väärin? Sä muistat ihan oikein ja nyt päästään yhteen mun lempiaiheeseen. Okei. Eli yhteiskirjoittamiseen. Siis läbissä kannustetaan kirjoittamaan opiskelija plus opettaja yhdessä joko sen opinnäytetyön pohjalta, toki siinä pitää sitten olla aina jotakin uutta, mikä pelkkä tiivistelmä ei käy, mutta että sieltä otetaan joku näkökulma, jota vähän jalostetaan, mahdollisesti uusia lähteitä mukaan, ja näin saadaan syntymään blogiartikkeli. Nythän meillä on uutena systeeminä se, että meillä nämä AMK-tasoiset opinnäytetyöt, niihin perustuvat artikkelit, ne tulee meille lab-fokukseen, mutta sitten taas ylemmät AMK-työt, niihin opinnäytetöihin perustuvat artikkelit, niin ne pitäisi lähettää sitten sinne Lab Proon puolelle vähän pitempinä artikkeleina. Mutta joka tapauksessa hyvät mahdollisuudet on niin kuin harjoitella tämmöistä yhteiskirjoittamista, opettaja ja opiskelija yhdessä. Ja opiskelijallahan se voi olla ensimmäinen kerta, kun hän harjoittelee tämmöistä asiantuntijaviestintää, julkaisemiseen liittyvää asiantuntijaviestintää, että hän voi harjoitella sitä turvallisesti opettajan kanssa ja näkee sitten sen prosessin, että miten lähdetään kehittämään ideasta kohti valmista tekstiä, kuvallista julkaisua. Ja siitä tulee sitten opiskelijalle niin ihan mukava merkintä sinne CV:hen myös. Ja muitakin väyliä on, siis opinnäytetyö ei ole ainoa, minkä pohjalta voi tehdä niitä yhteiskirjoituksia. Esimerkiksi jossakin hankkeissa opiskelija saattaa olla mukana jollain tai opintojaksolla. Ja taas se, että pelkkä se opintojakson sisältö, sellaisena voi pämäyttää meille blogiin, mutta taas kerran niin kuin jalostaen ja omaa ajatusta siihen esiin tuoden ja uusia lähteitä mukaan tuoden, niin yhdessä opettajan kanssa voi aivan hyvin niin tarjota tämmöistä, kunhan se aina vaan perustuu siihen läbissä tehtävään työhön. Se on se kaiken A ja O, että lab-työ pitää olla siinä pohjana. Hienoa, että opiskelijoillekin tarjotaan mahdollisuutta kasvattaa asiantuntijuuttaan. Että ei ole pelkästään nyt opettajien tai TKI-porukan tekemistä tämä artikkelin teko. Tämä on, kuten sanoitkin, niin varmasti merkittävä hyöty opiskelijalle itselleen, niin kuin työelävään CV:seen, niin kuin mainitsit. Tosi mahtavaa, että näitä tehdään. En siis muistanut väärin. Näin on. No Taina, mehän ruvetaan lähestymään jo loppua ja mä haluaisin kysyä sulta hieman ehkä näkyvyydestä. Miten asiantuntijat voivat hyödyntää läbin viestintää ja millaisia hyviä käytäntöjä meillä on julkaisujen esille tuomisessa? On erittäin hyvä pointti aina muistaa, että tosiaan viestintä ja markkinointi on läbissä asiantuntijoiden apuna. Eli sieltä kannattaa kysyä apuja, jos on mielessä tarvitsisi jotain tukea tai jos haluaa vaikka tarkistaa, että mikä kanava on niin kuin se paras sille oman viestin esille tuomiseen. Ja sitten tiedekirjaston julkaisema tämmöinen julkaisijan opas, niin se on ihan varsinainen aarreaitta, mistä löytyy kyllä todella hyvin neuvoja
kaikille, jotka suunnittelee mitä tahansa julkaisua. Tiedekirjasto pitää myös erilaisia koulutuksia ja työpajoja, ja näitä työpajoja on läpissä muissakin niin kuin yksiköissä. Kielikeskus on pitänyt monenlaisia koulutuksia, myöskin ihan tämmöistä asiantuntijaviestintää, miten viestit asiantuntijana somessa ynnä muuta. Ja on meillä liiketoiminnassakin ollut oma koulutusta, että itse olen vetänyt semmoista kirjoittajien kioskia, johon on voinut tulla kysymään sitten mitä tahansa. Jos on vaikka mielessä, että mistä kirjoittaisi sen ensimmäisen blogiartikkelini. Eli apuja kyllä löytyy ja tukea löytyy, että kannattaa vaan kysyä. Kiitos Taina. Erittäin mielenkiintoista jutella julkaisusta, julkaisuista, julkaisemisesta. Kiva kuulla, että apujakin on saatavilla. No, ei mikään ihme, että meillä on vuonna 2024 tuotettu 1757 julkaisua. Kerran apua on näin helposti saatavilla ja paljon ja monipuolisesti saatavilla. Mä usein ajattelen, että kirjoittaminen vie vaan todella paljon aikaa. Mutta tämä keskustelu ehkä osoitti sen, että kuinka paljon kirjoittaminen ja oman asiantuntijuuden esiin tuominen, se myös antaa paljon. Se selkeyttää ehkä ajattelua, tekee osaamista näkyväksi ja tuo toimintaa vaikuttavuutta esiin aivan konkreettisella tavalla. Olit sitten opiskelija, opettaja, projektitoimija tai tutkija. Julkaiseminen ei ole pelkkä velvoite, vaan väylä tulla kuulluksi ja vaikuttaa. Kiitos kuulijoille ja Taina, sulle, että olit mukana. Kiitos oikein paljon.